hallitus käsitteli viime keväänä tämmöistä julkisen talouden suunnitelmaa tuleville vuosille ja siinä yhteydessä sitten päätti, että myöskin tällainen erillinen maahanmuuttopoliittinen ohjelma tarvitaan, koska meillähän on muun muassa turvapaikkapoliittinen toimintaohjelma, mutta tämmöinen laajempi maahanmuuttopoliittinen ohjelma puuttuu. Koska tällä on tarkoitus vastata nimenomaan tähän julkisen talouden ongelmiin sitten, että se tukisi tätä julkisen talouden kehitystä ja myöskin työllisyyttä, niin painopiste on työperäisessä maahanmuutossa. Ja tämä on nimensäkin mukaisesti Töihin Suomeen maahanmuuttopoliittinen ohjelma. Ja tässä paitsi kuvataan tätä työperusteista maahanmuuttoa, niin myös tähän liittyvää kotoutumista, kotouttamista ja hyviä väestösuhteita, joilla kaikilla on merkitystä tämä kokonaisuus, koska jos me halutaan tänne houkutella työperäisen maahanmuuton osalta esimerkiksi erityisosaajia, niin myös on tärkeää, että meillä on kotouttamispalvelut ja meillä on sellaiset väestösuhteet, hyvät väestösuhteet täällä, että tämmöinen henkilö myös haluaa tulla tänne ja jäädä tänne. Kuulemistilaisuudessa oli yli 100 osanottajaa, järjestöjä ja muita ministeriöitä ja erittäin vilkkaan keskustelun ja tällaisen aktiivisen osallistumisen kautta niin saatiin aika paljonkin sellaista aineistoa, mitä nyt on hyödynnetty tässä maahanmuuttopoliittisen ohjelman valmistelussa. Ja paitsi että osallistujat olivat tyytyväisiä tähän kuulemistilaisuuteen, niin ovat varmaan tyytyväisiä nähdessään, että tällä kuulemistilaisuudella on ollut merkitystä myös tämän maahanmuuttopoliittisen ohjelman sisällön kannalta. Että siellä on myös tähän liittyviä linjauksia, muun muassa perheen ja perheen merkitys, mutta myöskin nostettiin esille järjestöjen rooli esimerkiksi kotouttamisen kentällä. Maahanmuuton ministeriryhmä on toiminut tämän valmistelun ohjausryhmänä ja sitten meillä on hyvin laaja tämmöinen valmisteluryhmä, jossa on eri ministeriöitä osallistujina ja muita toimijoita. Ja tarkoitus on, että nyt joulukuussa maahanmuuton ministeriryhmä voisi jo lopullisesti linjata tämän ja sitten ehkä vuoden alkupuolella hallitus strategiaistunnossa hyväksyy sitä.